Porrastalo Raisiossa on laaja valikoima niin puu- kuin teräsportaita. Markkinajohtajat Westwood ja Kaavaportaat ovat muotoilultaan kuin tyylikäs huonekalu, jonka perusominaisuuksiin kuuluvat käyttöturvallisuus ja kestävyys. Suunnittelussa huomioidaan aina myös voimassa olevat viranomaismääräykset. Mittauspalvelun lisäksi asennamme portaat 16 vuoden kokemuksella. Laadukkaat portaat takaavat myös jälleenmyyntiarvoa. Olemme ainut porrastalo Suomessa, josta asiakas saa juuri sellaiset portaat kuin haluaa. Markkinajohtajien tuotteet niin puu- kuin metalliportaisiin. Tule valitsemaan laajasta valikoimastamme portaat juuri sinun unelmakotiisi.